Hakekaa ne terveyssandaalit, ne on kadoksissa. No, hopi. Niin, päivän uutinen. 95% suomalaisista pitää verojen maksamista tärkeänä velvollisuutena. No niin, ihan kiva. Taas tuli niin makoisia uutisia. Mutta entä me nettoveronmaksajat? Me, jotka maksamme enemmän kuin saamme valtiolta. Meitä lyödään kuin vierasta sikaa. Mielestäni nettoveronmaksajalla on oikeus etuilla terveyskeskuksen rivissä. Nettoveronmaksajan flunssa on aivan yhtä vakava asia tälle systeemille kuin Ebola. Nettoveronmaksajan pitäisi saada myös Fattasta luksuslastenrattaa. Mehän olemme tämän kaiken maksaneet. Ja turha meitä on syyttää kolonialismista. Me olemme veromme maksaneet. Meidän oman tuntomme on puhdas. Kehotan kaikkia suomalaisia hankkimaan nyt kiikarit, jotta saisimme selville, ketkä tässä systeemissä ovat vapaamatkustajia. Hyvää matkaa.